coffee, drinking black coffee, drinking black coffee. Korso MTB Marathon. Jotkut menee 96, muut menee 64. Nyt on juoksutettu. Mikä meinings? Mä tuossa autossa totesin, että on paha olo ja varmaan vähän oksettaa ja väsyttää ja sataa. Niin. Mä olin niinku, ennen kuin tätä ajettu, niin mä olin ihan varma, että tää on mun laji. Tää on, niinku, tää on mun juttu. Eipä ollut taas näin ahdistunut olo tänä vuonna. Mutta sitten tässä meillä on niin pitkä aika nyt tässä vielä niinku odotella ja fiilistellä tätä sadetta. Ja kyllä. Suomen kesä. Isot miehet, maasta pyöräilijät, sataa. Kyllä. Voi meitä kurjia. Kyllä. Täällä, onks sulla täysjousta? Hei. Kyllä mäkin sitä mietin, että tuolla niinku, tää on niin pitkä aika, kun täysiä vetää, niin kyllä se väsyttää. Niin ja sit kun toi selkeä, niin kun sehän ei tuu niin kuin pelkästä tärinästä, vaan mun mielestä tulee eniten kipeäksi siitä, kun sä niin kuin käytät voimaa. Niin tulee. Se niin kuin mut siis sen huomaa siinä, että kun just ajaa jotain polkuja tai muutakin crossarilla, ja sitten niin kun siinä on niin kuin pitkästä aikaa, ja sitten kun joutuu runttaa tällaisessa asemassa, sen huomaa, että väsyy niin kuin alaselkä ihan just sit voimaa. Se vaan tää on sade suojassa ja ilmeisesti kohta kiire ja hätä. No ei edes oo. Mä luulen, että kello on oikeesti jotain vailla. Se varttivaille pitää olla viivalla. Pitääkö olla? Me palellaan siinä vartti siinä saa. Eihän. No, mä ehkä ala. Tämmönen niinku cyclocross-fiilis tässä. Niin tossa. Minimit päällä ja vähän tihuttaa vettä ja vähän on harmaan näköistä tuolla. Samuli meni vielä jännäpissalle. Nyt on hyviä tuntemuksia. On. Oot sä ihan huono? En mä nyt oo enää. Mua huolestuttaa tää nyt, et miten me päästään tästä Ihan hyvin. Mutta tavallaan se, että tää levii tää jengi tohon. Niin se levii, mut sit kun sit siellä tulee se kumminkin se summa. Niin, no. Hei, jos sä haluut ajaa rauhassa, niin se meet ajaa yksin sitten. Mä et tuu kuntoajoon. Silloin kun on lappu rinnassa tai lappu pyörässä ja kello käy, silloin ei tehdä kavereita. Nyt me mennään. Kuten näette, niin paikallaakin kun ollaan, niin näyttää siltä, että mennään ihan täysin. Yleensä tässä vaiheessa on jo yksi jo tien poskessa. Vaihtajapinnoissa. Ensimmäinen puolitoista. Vähän kehny startti, mutta mä jään tuolta kärjeltä aika paljon. Satula saisi olla korkeammalla. Kahdet kyytiin jengi vetää. Ei kyllä pysty itse, mutta sieltä ne selät sitten tulee. Tuommoinen. Pitäne vähän höllätä. Tää on tultu ihan ok sykkeillä. 5 kilsaa. Mut tässähän on vielä vaikka kuin paljon. 59 jäljellä. Vaihderuletti päällä. Pakkaa vaan preet, laidasta laitaa. Pyörähän ei ole mikään XC-reisi. Niistä ehkä vähän kärsi, mutta mut voi hyppiä, se on siistimpää. Thank you.
pannut ja haarussatula. Tähän tekee paha. No, siinä meni niin sanotusti monta sijaa ja en mä siitä niin välitä, mutta aika tietysti vähän harmittaa. No voi pyyly. Siinä tulee ensimmäinen Jaakko Kosket. Hei, nyt vähän sitä kielen käyttöä soukemmaksi. Ohittaa saa, mut se, että ruvetaan huutelemaan. Viippa kymppi. Mitä mieltä? No, keuhkot jaksaa nyt jalat. Mulla on vähän samat. Mulla on tottumattomuutta, niin vai käsivarret jaksa. No. Mulla on niin kuin ihan kaikki kyynärpäästä alaspäin ihan hapoilla. Nyt tunkkaan tässä tätä viimeisen kerran tätä jättäriä ylös. Mulla kädet loppu, jalat loppu. Gellissä on aina välillä vähän glukoosisiirappi vauhtia, mutta kyllä tää on aika heavy shitti. Vimppakilsa enää tässä paraatipaita. Mä sanoin. Ajoin kyllä kilsan vähemmän mitä reitti oli, eli 63 ja risa. Oho. Siinä on urheiluja mä toimin. Mulla pysyi mukki kädessä. Nyt tää on tää 64 kilsaa ajettu. Voi varmaan vetää vähän yhteen. Tuolla oli tosi hauskaa ajaa. Ja otin Samulille puoli tuntia pataa. Tälläkin oli tosi hauskaa ajaa. Ensimmäinen tunti kun jakso. Sitten siinä oli se reilu 2 tuntia kun ei ollut enää hauskaa. Mun mielestä reitti oli kauhean kiva. Maratonkisaan kuuluu soratiet, mutta semmoista se on. Mutta polut oli kivoja. Hyvejä, monipuolista. Ylämäkeä ja alamäkeä. Vaikeeta ja helppoa. Hyvä tapahtuma. Kerran ajettiin huti. Mulla meni kans yksellä, kun siinä oli se liikenteen valvoja, oli se, jota se katteli jonnekin muualle ja vissiin jutteli jonkunkaan. Sit mä ajoin siitä niinku vääristä. No. Sit joku ohitti mua. Pyöräilyssä on niin kuin, tosi monia erilaisia sääntöjä, mitä pitää noudattaa, mitkä pitää tietää, jota kukaan ei kerro.
Ja yksi niistähän on toi, että kuinka pitkään saa pitää kisanumeroa pyörässä, kun ennen kuin se on niinku supernoloa. Mun mielestä supernoloa on pitää sitä ylipäätään heti aina kilpailun jälkeen, että se pitäisi melkein faksia heti pois. Mut sä oot ehkä ajanut enemmän lappu. Vai ootko ajanut? En mä tiedä tosta säännöstä. Ei sä et tiedä. Kisanumero ajeta. Siis mulla on aina sillä, että se on niin pitkään yleensä, kun mä vielä heitän sen pyörä himaa kurasena ja sitten niin. Kun mä joskus mietin taas kuukauden päästä, että pitäisikö se ajaa, niin sit mä otan sen pois. Okei, okay. Niin. Ei mut siis niinku tavallaan, siis se, sitähän ei lasketa, että jos se on kellarissa. Mut et tavallaan, että jos sitä pitää päällä, kun on ajossa. No ei sitä voi pitää. Voiko sitä pitää? No ei, musta on vaan niinku noloa ja tyhmää. Mut ne Endurossa, kun teipataan ne aikataululaput tohon, tai mihin nyt ikinä kukakin haluaa niin. Teippaa sen, mut siis mulla on ollut joskus silleen, että seuraaviin kisoihin mennessä, niin mä oon laittanut se siihen päälle. Ootko säästänyt sun kaikki kisanumerot? No en helvetissä. Jossain vaiheessa mä säästin, mutta sit kun niitä onko pikkusen... Niin ja sit kun käy joku Näkkäläjärven erikois Enduro, niin kiva sit säästää. Niin ja sit ne vanhat VPC-jäksä, mitkä oli pahvilla. Niin oli, kyllä. Jonne tietää. Jonne tietää, kyllä. Rakka shammakaa.